Kultainen tammenterho. Olipa kerran, aurinkoisella niityllä, Pupu Beni rakasti leikkiä piilosta parhaiden ystäviensä kanssa. Siellä oli Sami orava, joka keräsi aina pähkinöitä talveksi, Lola leppäkerttu, joka oli naamioinnin mestari, ja Max hiiri, joka oli nopea ja taitava. Pian he olisivat seikkailussa, jonka tavoitteena on löytää kultainen tammenterho. Eräänä päivänä leikkiessään he törmäsivät piilotettuun polkuun, jota he eivät olleet koskaan ennen nähneet. Polkua reunustivat kimaltelevat kukat, ja se tuoksui vastaleivotuille kekseille. Beni, joka oli utelias pupu, päätti näyttää tietä. Kun he vaelsivat polkua pitkin, he kohtasivat kauniin keijun kyydissä myrkkysienellä. Hänen nimensä oli Fairy Fiona, ja hänet tunnettiin maagisista voimistaan. Hän kertoi heille, että hän oli seurannut heitä kaukaa ja oli vaikuttunut heidän ystävyydestään ja tiimityöstään. Fairy Fiona tarjoutui viemään heidät maagiseen seikkailuun löytääkseen legendaarisen, kultaisen tammenterhon. Hän selitti, että kultaisella tammenterholla oli voima toteuttaa kaikki toiveet. Mutta hän varoitti heitä, että matka tulee olemaan haastava ja että heidän on työskenneltävä yhdessä voittaakseen esteet. Beni, Sami, Lola ja Max olivat innoissaan ja suostuivat aloittamaan tehtävän. He seurasivat Fairy Fionaa metsän halki, soljuvan puron ja pehmeän, pörröisen ruohon yli. Matkalla he kohtasivat erilaisia haasteita. Heidän täytyi navigoida hämähäkinverkkojen labyrintin läpi, välttää ärhäkkää vanhaa karhua, joka otti päiväunet, ja ratkaista pulmia piiloovien avaamiseksi. Mutta yhdistämällä taitojaan ja ryhmätyöskentelyään he pystyivät voittamaan jokaisen esteen. Useiden tuntien matkan jälkeen he lopulta saavuttivat kultaisen tammenterhon luolan sisäänkäynnin. Mutta yllätyksekseen he huomasivat, että luolaa vartioi kova lohikäärme. Lohikäärme karjui äänekkäästi sanoen, että vain ne, jotka pystyvät vastaamaan hänen arvoitukseensa, pääsisivät läpi. Beni mietti hetken ja sanoi sitten, aha, sain sen. Vastaus on, ystävyys. Lohikäärme oli vaikuttunut ja hymyili sanoen, että ystävyys oli todellakin voimakkain taika. Lohikäärmeen siunauksella Beni ja hänen ystävänsä astuivat luolaan ja löysivät kultaisen tammenterhon kätkeytyneenä pehmeään sammalpettiin. Fairy Fiona ilmestyi jälleen ja kertoi heille, että he voivat kukin esittää yhden toiveen. Beni toivoi loputtomasti tuoreita porkkanoita kaniystävilleen. Sami toivoi loputtomasti pähkinöitä oravaystävilleen. Lola toivoi taianomaista puutarhaa, jossa hän voisi kasvattaa kauneimpia kukkia. Ja Max toivoi kodikasta pientä kotia metsään, jossa hän voisi asua hiiriystäviensä kanssa. Kun he esittivät toiveensa, kultainen tammenterho alkoi hehkua kirkkaasti ja täytti heidän sydämensä ilolla ja onnella. Siitä päivästä lähtien Beni ja hänen ystävänsä elivät onnellisina elämänsä loppuun asti, tietäen, että heidän ystävyytensä ja ryhmätyönsä olivat suurinta taikuutta. Loppu. Tämä tarina on suunniteltu hauskaksi ja mukaansatempaavaksi 4–8-vuotiaille lapsille, ja siinä on samanhenkisiä hahmoja ja jännittäviä haasteita voitettavana. Ystävyyden, ryhmätyön ja itseensä uskomisen teemoja punotaan läpi tarinan positiivisten arvojen ja käyttäytymisen edistämiseksi.